on 2 asiaa, mitkä ohjaa ihmisen käyttäytymistä. Ja toinen niistä on pelko ja toinen niistä on halu. Ja se riippuu, kumpiko niistä on voimakkaammalla sijalla henkilön elämässä. Ne ihmiset, joilla on halu, niin ne ei välitä mistään esteistä ollenkaan. Ne on valmiita kokeilemaan asioita, ottamaan erilaisia riskejä. Ne ihmiset, joiden elämä ohjaa pelko, ne, joilla se pelko vallitsee ja kahlitsee hyvin tiukasti, niin ne ihmiset eivät tee yhtään mitään. He vain ovat ja pelkäävät. Se myös heille suotakoon. Nyt mennään monen lempiaiheeseen, eli rahaa. Sanotaan, että raha poikii rahaa. Me voitaisiin oikeastaan kokeilla sitä. Saisinko lainaksi 5 euroa, 10 euroa? Kiitos. Ja mä ajattelin kokeilla tällaista, poikiiko se raha todella rahaa. Se lähtee liikkeelle näin, että seteli taitetaan. Jos me taidetaan se aina vaan pienemmäksi, niin siinä täytyy varoa sitä, että se saattaa jopa hävitä. Nyt näyttää, että tuli vähän tuollaista sinisen vivahdetta. Onneksi olkoon. Homma kannatti jälleen 20 euroa. Se oli hyvä sijoitus. Säästäminen ja sijoittaminen on mielekästä toimintaa ja unelmoiminenkin voi olla ihmiselle hyväksi. Mutta kun aletaan myydä pelkkiä unelmia kovalla rahalla, silloin siirrytään pimeän puolella. Kun minä olen päässyt 6, sinä olet perillä. 1. Me olemme järkeviä. 2. Rauhallisia. 3. Me emme hurahda. 4. Me olemme hitaasti syttyviä. Minä sanon 5. Rehellisiä. 6. Pimeän puolella osa 6. Rahan hehku. Teen näitä juontoja epävarmuuden vallitessa. Meillä ei toistaiseksi ole varmaa tietoa siitä, mikä Wincapitan asema tulee olemaan, kun tämä ohjelma esitetään. Onko se huijausta vai onko se sittenkin nerokas tapa tehdä rahaa? Viranomaisista se näyttää aivan huijaukselta, pyramidihuijaukselta. Pyramidihuijaukset tunnetaan kaikkialla maailmassa ponssihuijauksina Carlos Ponzin mukaan. Mutta kuka oli Ponzi? Italialainen Carlos Bianchi tuli 1900-luvun alussa Amerikkaan. Nimi vaihtui amerikkalaiseen menoon sopivammaksi Charles Ponzi. Kun minä tulin Amerikkaan, minulla oli vain $2, mutta 1,000,000 unelmaa. Ponzi teki hanttihommia, kunnes pääsi töihin italialaisten siirtolaisten rahoja kaitsevaan pankkiin. Nopeälyisenä Ponzi huomasi, että pankki maksoi korkoa vanhoille asiakkaille uusien asiakkaiden talletuksilla. Muille petos selvisi vasta, kun omistaja Zarossi pakeni Meksikoon. Ciao! Ponzia tämä asia jäi kaivelemaan. Wincapita on varmasti tietyllä tavalla poikkeuksellinen, ainakin tämän hetken tietämän mukaan, niin tämän tyyppistä ei ole ollut. Mutta näitä erilaisia huijauksia kylläkin on ollut ja on tullut tuomioitakin. Nyt on sitten se ero tekeminen jossain määrin vaikeaa, että miten saa osoitetuksi sen, että tämä ei ole verrattavissa niihin huijauksiin. Mieleyhtymä on hyvin helposti se, että tämä on samanlaista kuin ne jotkut muutkin jo tuomitut huijaukset. Harva uskaltaa puolustaa Wincapitaa julkisesti omalla nimellään. Ilkka Pitkänen on poikkeus. Hän on edustanut klubilaisia oikeudessa ja tiedotusvälineissä. Jäsenet liittyivät klubiin sillä tavalla, että klubin jäsenyyttä anottiin ja jotta pääsi jäseneksi, täytyy olla joku suosittelija.
jota sitten kutsuttiin myöskin sponsoriksi. Ja sitten maksettiin jäsenmaksu ja avattiin pankkitilit Suomessa ja englantilaisessa Moneybookers-pankissa. Sitten kun rahat oli siirretty sinne, niin voitiin tehdä sijoituksia Wincapitan tarjoamiin arvopaperilisenseihin. Pikku petostuomioiden jälkeen Ponzi muutti Bostoniin. Eräänä päivänä hän sai Espanjasta kirjeen, jossa pyydettiin lähettämään takaisin Madridiin eräs luettelo. Postimaksua varten kuoressa oli kansainvälinen postin vastauskuponki. Vastauskupongilla maksetaan palautuskirjeen postimaksu. Se ostetaan lähettäjämaasta ja vaihdetaan vastaanottajamaassa postimerkkeihin. Koska maiden postitaksat eroavat toisistaan, syntyy mahdollisuus keinotella. $1 tulee 2. Ponzin päässä alkoi muodostua järisyttävä liikeidea. Hannu Lauerman vieraana autiossa Anneksessa on taloushistorioitsija, joka tietää, miten talouteen yritetään luoda ikiliikkujaa. Mistä pyramidihuijauksessa on kysymys? No kyllä periaatteessa kysymys on siitä, että yksi taikka useampi, ikään kuin voi sanoa sisäpiirillään, ryhtyvät myymään jotakin ajatusta tai ideaa. Ja ikään kuin seuraavat portaat maksavat päästäkseen sisään hyödyntämään sitä, ja tällä tavalla kerääntyy parhaassa tapauksessakin suuriakin rahansummia. Nuo ensimmäiset sisäpiiriläiset useimmiten hyötyvät siitä taloudellisesti hyvinkin runsaasti, he irtautuvat siitä, ja viimeisenä tulleet periaatteessa maksavat muiden tuotot. Vuonna 1920 charmikas Ponzi esitteli ainutlaatuista rikastumisideansa. Me lähetämme Italian dollareita. Siellä niillä ostetaan halpoja italialaisia vastauskuponkeja. Ne lähetetään tänne Bostoniin. Täällä ne vaihdetaan postimerkeiksi. Ja sitten dollareiksi. Eli $10 Italiassa muuttuu Amerikassa $15. Ensinnäkin klubihan sai aika kovan tuoton jo näistä jäsenmaksuista. Tässä viimeisessä vaiheessa se oli 3 000 euroa per jäsen. Ja siitä oli varsinainen jäsenmaksuosuus 1 000 euroa. Tämän valuuttakauppaohjelmiston käyttöosuus toinen 1 000 euroa ja sitten vielä alkusijoituspanokseksi jäi 1 000 euroa. Kun tämä kerrotaan 12 000, niin siitä tulee 36 miljoonaa euroa. Näin ollen klubille kertyi aika suuret varat. Ja se pystyi ensivaiheessa niin kuin maksamaan näitä tuottoja omista varoistaan. Ponzi houkutteli ystäviään ja tuttujaan mukaan. Hän lupasi 50% tuoton 45 päivän kuluessa. Se on 400% vuodessa. Ja tämä on vasta alkua. Ponzi palkkasi 10 välittäjiä, sitten 100. Hän maksoi heille isoja välityspalkkioita. Rahat tähän hän sai sijoituspottiin tuoduista dollareista. Mä olen keskustellut kyllä useiden ihmisten kanssa siitä, ja niiden kanssa, jotka ovat käyttäneet tätä Wincapitan tarjoamaa valuuttakauppaohjelmaa. He ovat siis toisin sanoen kytkeytyneet Wincapitan sivuille yhdellä tietokoneella, jos niin sanoisi, ja ottaneet ohjelman sieltä, ladanneet ohjelman siellä omalle koneelleen ja käynnistäneet sen ohjelman, jolloin he alkavat saada signaaleja siitä, että milloin on edullista vaihtaa euro dollariin ja milloin on edullista vaihtaa dollarit takaisin euroiksi. Ja silloin sitten jäsen seuraa 2 kuvaruutunäyttöä, ja kun saa signaalin siitä, että nyt vaihda dollareiksi, niin toisella ruudulla antaa pankkiin käskyn, että nyt vaihdettiin valuutta eurot dollareiksi, ja jää odottamaan sitä hetkeä, että milloin on taas otollista vaihtaa dollarit takaisin euroiksi. Ja ihan poikkeuksetta
kertomukset on ollut sitä, että tämä ohjelma toimi loistavasti. Mä tiedän, sen verran mä oon keskustellut myös KRP:n edustajien kanssa, ja heillä on ihan toisenlainen käsite. He nauraa suoraan sanoen päin naamaa, että se ohjelma tee mitään. Mulla on kuitenkin esimerkiksi yhden jäsenen osalta 26 sivua tapahtumia. Ja sen 1,5 kuukauden aikana hän sai pääomalleen 70% tuoton. Se on 560% tuottoa vuositasolla. Money. Siihen liittyy hyvin vahvasti tällainen hurmos siinä vaiheessa, kun joku uusi, josta kukaan ei tiedä kovin tarkkaan. Se on myös oleellinen osa tätä pelitilanteen syntyä. Joku uusi yritys, joku uusi tuote, joku uusi idea, joka näyttää hyvin lupaavalta. Ja siihen yhä useampi ihminen alkaa mennä mukaan. Tämä on hyvin tunnusomaista. Ollaan siirtynyt uuteen talouteen, jossa edes vanhat fysiikan lait eivät enää oikeastaan pidä paikkaansa. Näitä tämän tapaisia esimerkkejä löytyy siis suurin piirtein 10 vuoden välein tai 15 vuoden välein tuolta aikojen alusta nykypäivään. Nasdaq-teknologiapörssin entistä puheenjohtaja Madoffia pidettiin luotettavana talousasiantuntijana. Syyttäjä vaatii Wall Streetin ahneuden symboliksi nouseelle Madoffille 150. Jos olet varma, että sinua ei voi huijata, huijari saa hyvän lähdön. Taloudelliset huijaukset kohdistuvat niihin, joita ei koskaan voi huijata. Transaktion netto on yli 400%. Alussa sijoittajille maksettiin näyttäviä rahasummia ja Pontzin lupaukset saivat uskottavuutta. Ahneus tarttuu, kun sitä osaa tartuttaa. Ja myydään täällä kalliilla. On 100% laillista rikastua 400%. Wincapitan toiminnasta on myös väitteitä pyramidipelistä, jota se ei suinkaan ollut. Kysymys oli Wincapitasta ei voi puhua ilman klubin isää, Hannu Kailajärvi. Toisille vapauttaja, toisille huijari. Taustaa: erotiikkabaarin pitäjä, verkostomarkkinointia, pikkutuomio talousrikoksista ja ATK-tukihenkilö. Mulla on ihan alusta saakka, niin silloin ensimmäisen kerran, kun 2004 tapasin Hannun Tampereella, niin siitä lähti minun täysin luottamus Wincapita-toimintaan. Ja se luottamus on säilynyt siitä saakka. Edes mitkään median tai KRP:n tiedotteet ei ole missään vaiheessa niin, horjuttaneet minun uskoa Wincapitaan ja tähän valuuttakaupan signaalijärjestelmään ja Hannun osaamiseen. Vaikka Wincapita oli internet-ilmiö, markkinointi sujui face-to-face-menetelmällä. Suurin osa jäsenistä feissattiinkin samoilta paikkakunnilta Uudellamaalla, Pohjois-Savossa, Etelä-Pohjanmaalla sekä Thaimaan Pattajalla. Niin hassulta kuin sen kuulostaakin, niin parhaimmillaan mukaanlähtöprosentti on ollut yli 100. Eli mä kerran kävin pyynnöstä, se oli muistaakseni jossain Lounais-Suomessa, oli pieni tilaisuus ja siellä oli 2 tai 3 henkilöä, jotka eivät olleet klubin jäseniä. Ja sitten mulle tuli puhelinsoitto vähän sen jälkeen, että kiitos Risto, kun kävit täällä, että 5 uutta klubilaista lähti mukaan. Ja minä sanoin, että miten se on mahdollista. Niin minulle kerrottiin sitten, se johtui ihan siitä, että nämä henkilöt oli niin innostuneita kuulemasta, että he pyysivät myös mukaan pari kaveria, jotka ei olleet edes tilaisuudessa. Minä työnsin pienen lumipallon mäkeä alas, mutta he tekivät sitä lumivyöryn.